ruutujen ääreen. Me ollaan täällä nuorten illoissa pyöritty paljon Jeesuksen opetusten äärellä, Ville on oikein hyvin opettanut niistä, niin mä ajattelin tänään myös jakaa jotain Jeesuksen opetuksista. Mä mietin, että otettaisiin niin kuin Raamatun tärkein asia ja tärkein henkilö. Ja tärkein henkilö puhuu tärkeimmästä asiasta, eli tämän opetuksen nimi olisi evankeliumi Jeesuksen mukaan. Ja sen tavoite olisi yksinkertaisesti vaan muistuttaa meille, kuinka paljon Jumala rakastaa meitä. Avataan siis Raamattu Luukkaan evankeliumin 15. luvusta. Siellä on tällainen vertaus kuin tuhlaajapoika-vertaus. Jeesus ei kuitenkaan tätä vertausta kerro tyhjiössä, vaan hän tiettyyn asiayhteyteen kertoo sen. Niin luetaan aluksi vähän, että kelle hän kertoo sen. Eli Luukkaan evankeliumin 15. luku, jakeet 1-3. Ja kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan häntä. Mutta fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat ja sanoivat, tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Niin hän puhui heille tämän vertauksen sanoen. Eli tässä asiayhteydessä fariseukset on nähnyt, että Jeesus on syntisten kanssa. Ja ne sitten on hyvinkin ärtyneitä siitä, että Jeesus tällaisten syntisten kanssa viettäisi aikaa. Ne ei heidän mielestään ansaitse mitään armoa tai muuta, he ansaitsevat vain tuomion. Niin Jeesus sitten vastaa heille kolmella vertauksella tässä. Hän ensin kertoo heille vertauksen kadonneesta lampaasta. Sitten hän kertoo vertauksen kadonneesta kolikosta tai rahasta. Ja sitten hän kertoo vertauksen kahdesta pojasta. Näissä kaikissa kolmessa vertauksessa toistuu nämä kolme piirrettä, että jokin on kadotettu, se kadotettu löydetään ja sitten iloitaan. Ja Jeesus haluaa jotain erityistä sanoa fariseuksille ja sen kautta myös meille, tämän vertauksen kautta. Me voitaisiin alkuun kysyä, että mikä on vertaus itse asiassa. Se tulee, kun Jeesus käytti tosi paljon vertauksia, niin se olisi hyvä tietää, että mistä niissä on kyse. Vertaussana tulee kreikan sanasta parabole, josta tulee myös englannin sana parable. Ja se tarkoittaa kirjaimellisesti heittää vierekkäin, eli sä heität kaksi asiaa vierekkäin. Ja mitä se tarkoittaa niin kuin Jeesuksen vertauksien yhteydessä on, että Jeesus heittää arkisen tarinan, joka sitten sen vieressä on, vieren heitetään tällainen niin kuin hengellistä todellisuutta tarkoittava merkitys sille tarinalle. Ja se on oikeastaan, mitä näissä vertauksissa on kyse. Koska tämä vertaus on kerrottu fariseukselle, niin olisi tosi hyvä katsoa sitä vertausta heidän näkökulmastaan. Mutta jotta me voidaan tehdä se, niin se vaatii, että me ymmärrettäisiin vähän juutalaista kulttuuria. Juutalaisessa kulttuurissa ja muinaisessa Lähi-idässä tuolloin oli tämmöinen tosi vahva kunnian ja häpeän kulttuuri. Mirella tästä puhuikin joku aika sitten, tässä tulee vähän kertausta, mutta kertaus on opintojen äiti, niin sen ei pitäisi haitata. Juutalaisuus oli niin kuin paljon yhteisöllisempää kuin meillä täällä Suomessa, että niin kuin meillä tämä on tosi paljon yksilökeskeisempää, kun taas heillä se oli tosi paljon yhteisökeskeisempää. Se näkyy tässä kulttuurissa myös. Kunnia oli käytännössä sitä, että yksilö nauttii yhteisön arvostusta ja suosiota. Ja se oli oikeastaan se, miten niin kuin yksilön tämä niin kuin oman arvon tunne määrittyi. Siinä sitten tämä yksilö oli myös vastuussa yhteisön kunniasta. Tämä toimii sekä positiivisesti että negatiivisesti. Eli jos vaikka otetaan David esimerkkinä, kun hän tappaa Goliatin, niin ensimmäisenä kysytään, että kuka on tämän isä. Eli halutaan tietää, että mistä suvusta hän tulee, niin sitten se koko suku käytännössä nauttii sit sitä kunniaa ja koko suku saa iloita siitä. Mutta sitten toimii kyllä toisinkin päin, että jos yksilö teki jotain häpeällistä, niin se häpeä tuli koko sen yhteisön osaksi.
Ja sitä häpeää ei voinut noin vaan poistaa. Se tuli palauttaa se kunnia jollain tavalla. Tämä tapahtui jo kahdella eri tavalla. Ensimmäinen oli, että se yksilö, joka oli tehnyt väärin jotain häpeällistä, niin julkisesti häväistiin sen rikoksen seurauksena, mitä hän on tehnyt. Toinen sitten on tämmöinen äärimmäisessä tapauksessa tapahtui tämmöinen kunniamurha. Eli tämä yksilö, joka oli tuottanut häpeää koko suvulle, niin se pyritti se kunnia palauttaa sille, että tämä ihminen tapettiin. Esimerkiksi ensimmäisessä Mooseksen kirjassa Simeon ja Leevi tappaa kokonaisen kaupungin sen takia, että heidän niin kuin sisareita on niin kuin häpäisty. Niin tämä on tämmöinen ääriesimerkki, mutta tämä on niin kuin mitä juutalaisten päässä liikkui tuohon aikaan, että sä niin kuin määrität sun oman merkityksesi sillä, että niin kuin, kuinka hyvin sä oot siinä yhteisössä mukana niin kuin kunnian hierarkiassa. Tämä on meille tosi vierasta, koska meillä on syyllisyys- ja syyttömyyskulttuuri täällä Suomessa, eli sä oot joko syytön tai syyllinen lain edessä. Jos mä vaikka ajan ylinopeutta ja poliisi saa mut kiinni, niin mä olen itse siitä syypää, kukaan muu ei jaa sitä. Mutta juutalaiset ei ajatellut näin, joten meidän tulisi katsoa tästä näkökulmasta tätä vertausta, ottaa tämä kulttuurillinen piirre mukaan tähän vertaukseen. Joten lähdetään sitten lukemaan, että mitä Jumala haluaisi näille fariseuksille ja sen kautta meille sanoa tässä vertauksessa. Eli Luukkaan evankeliumin 15. luku 11. jae. Vielä hän sanoi, eräällä miehellä oli kaksi poikaa. Raamattukin alkaa oikeastaan siinä, että niin kun on perhe. Jumala luo itselleen perheen ja nämä Jumalan luodut on hänen kanssaan yhteydessä. Ja kaikki on hyvin, mutta sitten asiat ei sujukkaan loppujen lopuksi niin hyvin. Tulee jotain seuraamuksia. Luetaan 12 jae, mitä Jeesus haluaa sanoa. Ja nuorempi heistä sanoi isälleen, isä, anna minulle se osa tavaroista, mikä minulle on tuleva. Meille suomalaisille tämä ei hirveästi kuulosta niin kuin ihmeelliseltä, että no, anna mulle, mitä mulle kuuluu. Mutta juutalaiset, varsinkin nuo fariseukset, olisivat olleet ihan raivoissaan tällaisesta, koska perintö jaettiin vasta isän kuoltua. Joten tämä poika käyttäytyy ikään kuin isä olisi kuollut. Hän on täysin välinpitämätön siitä, että kuka isä on ja mitä hän on tehnyt pojalle. Hän on täysin kiinnostunut vain siitä, mitä hän voi saada. Ja mä voisin kääntää, mitä fariseukset kuulee tästä. He kuulee, että poika sanoo näin. Kuole pois, isä, mä haluan sun rahat. Mä haluan sun omaisuuden. Kuole pois, mä en halua sua. Fariseukset sitten olettaa, että no, tämä vertaus jää aika lyhyeksi varmaan, koska tämä isä on ihan varmasti kunnioitettava juutalainen, ja se luonnollisesti sitten kivittää tai ajaa pois pojan, koska hän on tuonut häpeän koko perheelle, koko suvulle. Mutta sitten mitä seuraakin onkin täysin ällistyttävää fariseuksille. Niin hän jakoi heille omaisuutensa. Eli tämä isä tekeekin niin kuin tämä poika oikeastaan käskee. Poika ei edes pyydä. Hän on niin töykeä, että hän ei edes pyydä isää, vaan hän käskee isää. Ja toi ei ollut mikään pikkujuttu. Se ei ollut silleen, niin kuin, että isä hakee jostain niin kuin kassakaapista jonkun rahapussia antaa pojalle, vaan se tarkoitti sitä, että se teki paljon, näki paljon vaivaa. Se myi peltoja ja myi karjaa ja kaikkea tämmöistä ja teki siitä rahaa ja antoi sitten pojalle. Tämä on niin kuin oikeastaan, tämä poika olisi ansainnut sen kivityksen ja, tai tulla hylätyksi, niin samalla tavalla kun mekin ollaan rikottu Jumalaa vastaan, niin hän ei heti meitä tuomitse, vaikka me ansaittaisiin se heti, kun me ollaan tehty syntiä ja me ansaitaan kuolema. Niin Jumala ei halua sitä, hän haluaa, että lapsi voisi tulla kotiin, voisi olla hänen kanssaan. Mutta hän antaa pojan tehdä, mitä hän haluaa. Sitten 13. jae, vertaus jatkuu. Eikä kulunut montakaan päivää, niin nuorempi poika kokosi kaiken omansa ja matkusti pois kaukaiseen maahan. Ja siellä hän hävitti tavaransa eläinirstaasti.
Poika siis ottaa koko suvun perintöosan, joka oli juutalaisille tosi pyhä asia. Siis oma maa, oma perintö, suvun perintö, se on pyhä asia. Hän jättää kaiken velvollisuutensa sukuaan kohtaan, hän jättää perheensä ja hän lähtee täysin itsekeskeistä elämää elämään. Tämä on oikeastaan, miten, mitä synti on olemukseltaan. Meidät on luotu rakastamaan Jumalaa itseämme ja läheisiämme. Mutta sen sijaan, niin kuin täällä Ville on monta kertaa sanonut, että synti on niin kuin ohi ampumista, niin sen sijaan me ammutaan ohi ja me jahdataan vaan niitä asioita, jotka meitä kiinnostaa, joita me halutaan, joita niin kuin me himoitaan. Ja me sillä tavalla niin kuin tuotetaan itsellemme, Jumalalle ja muille mielipahaa ja kärsimystä. Paavali sanoo roomalaiskirjeessä 3. luvussa tämän asian seuraavasti. Jakeista 10-12. Kuinka se sitten, Siinä. Niin kuin on kirjoitettu, ei ole ketään vanhurskasta, ei ole ketään, ei yhtään ainoata. Ei ole ketään ymmärtävästä, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyyny kelvottomiksi käyneet. Ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvää on. Ei yhden yhtäkään. Ja 24. tai 23. jae, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Me ollaan kaikki syyllistytty Jumalan edessä, me ollaan kaikki syljetty häntä kasvoille, me ollaan todettu, että me ei haluta sua, me ollaan rikottu häntä vastaan omalla toiminnallamme ja asenteillamme. No, Jeesus sitten jatkaa tätä vertausta täällä Luukkaan evankeliumissa, jakeesta 14 ja jakeeseen 16. Mutta kun hän oli kaikkien tuhlannut, tuli kova nälkä koko siihen maahan, ja hän alkoi kärsiä puutetta. Ja hän meni ja yhtyi erääseen sen maan kansalaiseen, ja tämä lähetti hänet tiluksilleen kaitsemaan sikoja. Ja hän halusi täyttää vatsansa niillä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Pojan lyhytnäköisillä valinnoilla on selkeät seuraukset. Se, että hän on tuhlannut kaiken, niin hänen niin kuin tekonsa kohtaa hänet loppujen lopuksi. Ja hän oikeastaan pakenee tässä isää vieläkin, koska hän yrittää niin kuin nälän hädän keskellä muukalaisena etsiä töitä. Niin kuin, kuinka typerä idea voi olla? Silleen sun CV ja olosuhteet ei työllistymiseen hirveästi auta, niin kuin tue tässä tilanteessa, kun sä et tunne ketään ja sä oot vieraalla maalla ja yrität löytää töitä. Ja poika pyrkii välttelemään sitä, että hänen täytyisi palata kotiin, koska sitten hän joutuisi kohtaamaan isän, jota vastaan hän on rikkonut. Hän joutuisi kohtaamaan sen ihmisen, jota vastaan hän on rikkonut. Ja poika joutuu sitten juutalaisille kaikkein surkeimpaan jamaan, mihin voi joutua. Hän joutuu epäpuhtaiden eläinten sekaan ja ei saa edes niiden näitä ruokaa syödä. Ja kärsii nälkää siellä. Tämä on oikeastaan, mitä synnin seuraus on aina. Et me etsitään niin kuin nautintoa, me etsitään itsellemme tyydytystä, mutta me saadaan sitten vaan katkeruutta ja kärsimystä ja kipua itsellemme ja muille. Galatalaiskirjeessä Paavali sanoo tämän asian seuraavasti. Galatalaiskirjeen 6. luku. Jakeet 7-8. Älkää eksykö, Jumala ei salli itseään pilkata, sillä mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka lihansa kylvää, se lihasta turmeluksen niittää,
mutta joka enkeen kylvää, se hengestä iankaikkisen elämän niittää. Eli meidän teolla on seuraukset, ja valitettavasti meidän teot ja omat valinnat on usein tosi surkeita. No, fariseukset on tässä vaiheessa tosi tyytyväisiä, koska tämä poika on saanut sen, mikä hänelle kuuluu. Hän on saanut sen seurauksen, mitä hän on tehnyt. Ja oikeus on niin sanotusti tapahtunut. Ja he on niin kuin varmaan niin kuin valmiina onnittelemaan Jeesusta, että hyvä, hyvä Jeesus, hyvä tarina, hyvä vertaus. Vähän siinä alussa, niin kuin, vähän alussa niin kuin sekoilit sen isän kanssa. Että et se isä niin kuin oli ihan sekaisin, mutta nyt on hyvä. Me tarvitaan just tällainen tarina, että paha saa palkkansa. Ja se on oikeastaan, mitä me ansaittaisi, että tämä vertaus jäisi tähän. Mutta Jeesus jatkaa vertausta. Luetaan eteenpäin Luukkaan evankeliumin 15. lukua. Jakeesta 17, jakeeseen 19. Niin hän meni itsensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isän tykö ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. Enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Tee minut yhdeksi palkkalaiseksesi. Poika tässä ymmärtää 5 asiaa, kun hän menee itseensä. Hän huomaa oman syntinsä, sen, että hän on rikkonut isää vastaan. Hän huomaa, että olosuhteet on täysin hänen omaa syytään. Hän ei voi syyttää ketään muuta tästä. Hän huomaa, että hänen syntinsä erottaa hänet isästä. Ja hän ei selviä ilman isän armoa, mutta hän ei myöskään ansaitse isän armoa. Poika sitten miettii itsekseen, että ehkä mun isä tekisi musta edes palkkalaisensa, edes orjansa tai palvelijansa. Ja hän suunnittelee tällaisen anteeksi pyynnön, jonka hän sanoisi isälle. Mutta päätös lähteä takaisin on hyvin vaikea, koska hänen täytyy kohdata isä, jota vastaan hän on rikkonut. Jeesus jatkaa vertausta. 20. jae. Ja hän nousi ja meni isänsä tykö. Mutta kun hän vielä oli kaukana, näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä. Juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi. Isä näkee jo kaukaa, kun poika tulee. Mitä tämä voisi tarkoittaa? Se tarkoittaa, että hän on ollut joka päivä odottamassa, että koska mun poikani tulee takaisin. Koska mun tyttöni tulee takaisin kotiin. Kaikkea logiikkaa vastaan. Isä juoksee poikaa vastaan. Tuohon aikaan arvovaltaiset miehet ei juosseet. Se oli häpeällistä. Isä tahtoo tehdä pojalle helpommaksi tulla kotiin. Hän häpäisee itsensä ja juoksee koko kylän läpi ja hänellä on palvelijat perässä ja palvelijat juoksee perässä ja miettii, että mitä ihmettä tapahtuu. Ja sen lisäksi isä haluaa suojella poikaa, koska jos poika tulee takaisin ja joku muu siellä yhteisössä huomaa, että tämä poika on palaamassa, niin he saattaa hänet kivittää, koska heidän tulisi palauttaa tämä perheen kunnia. Joten isä viestii tällä, että tämä on mun rakas poikani, kukaan ei tätä poikaa tapa. Kukaan ei tähän poikaan kajoa. Fariseusten leuat varmasti loksahtaa maahan asti, kun ne kuulee tämän, että isä juoksee vastaan. Koska
se on täysin absurdi tilanne. Kukaan ton ajan isä, joka olisi ollut niin kuin sen kulttuurin tyypillinen isä, niin ei olisi tehnyt niin. Se, että isä suutelee lasta, tarkoittaa täydellistä anteeksi antamusta. Eli isä antaa täysin anteeksi tälle pojalle, joka on täysin rikkonut häntä vastaan. Ja kaikin tavoin, millä voi, niin rikkonut heidän perhettään ja sukuaan vastaan. Tämä tulee parhaiten esiin, tämä mitä Jeesus hakee tässä takaa. Jeesuksen ristin kuolemassa, jota Raamattu kuvaa roomalaiskirjeen 5. luvussa. Jos me luetaan roomalaiskirjeen 5. luku, jakeet 6-8. Sillä meidän vielä ollessamme heikot, kuoli Kristus oikeaan aikaan jumalattomien edestä. Tuskinpa kukaan käy kuolemaan jonkun vanhuskaan edestä. Hyvän edestä joku mahdollisesti uskaltaa kuolla. Mutta Jumala osoittaa rakkauttansa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Tämmöinen samanlainen tilanne löytyy myös vanhasta testamentista. Semmoinen profeetta kuin Hosea joutui menemään naimisiin tämmöisen prostituoidun kanssa. Ja se oli kuvasti sitä, miten niin kuin Jumala rakastaa Israelia, joka koko ajan rikkoo häntä vastaan. Tämä Hosea joutui niin kuin uudelleen ja uudelleen hakemaan sen vieraiden miesten tyköä sen vaimonsa. Ja hänen tuli rakastaa. Niin Jumala toteaa tälle kansalle, joka jatkuvasti niin kuin, rikkoo häntä vastaan näin. Kuinka minä jättäisin sinut, Efraim? Heittäisin pois sinut, Israel? Kuinka jättäisin sinut niin kuin Adman? Kuinka tekisin sinulle niin kuin Seboimille? Minun sydämeni kääntyy, minun säälini herää. En minä pane täytäntöön vihani hehkua. En enää hävitä Efraimia, sillä minä olen Jumala, enkä ihminen. Olen pyhä sinun keskelläsi. En tule minä vihan tuimuudessa. Jumala ei missään vaiheessa halua tuomita meitä. Mutta jos me ei tulla hänen luokseen, niin hänelle ei jää muuta vaihtoehtoa. Luetaan Luukkaan evankeliumia eteenpäin 21. ja 24. jae. Mutta poika sanoi hänelle: Isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinua vastaan, sinun edessäsi. Enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Silloin isä sanoi palvelijoilleen: Tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin ja pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa. Ja noutakaa syötetty vasikka ja teurastakaa ja syökäämme ja pitäkäämme iloa. Poika aloittaa sen anteeksipyyntörukouksensa. Hän aloittaa sen, niin kuin, mitä hän oli suunnitellut, mutta isä keskeyttää. Isä ei halua kuulla pojan valitusta ja hänen anteeksipyyntöä enää. Vaan hän toteaa, että nyt iloitaan. Sä olit kuollut, nyt sä oot tullut takaisin. Niin kuin tässä sanotaan, että 24. jae, sillä tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Ja he rupesivat iloa pitämään. Niin isä ei anna siis pojan edes puhua loppuun, vaan hän toteaa, että nyt niin kuin suu kiinni, sä oot tullut kotiin. Ja hän antaa pojalle 3 asiaa. Hän antaa vaatteet, kengät ja sormuksen. Poika todennäköisesti tuli kotiin ilman kenkiä ja ihan rääsyissä. Niin isä tekee pojasta jälleen perillisen. Hän antaa sinettisormuksen, eli se tarkoittaa, että hän saa perheen arvovallan takaisin, perheen perinnön takaisin, perintöoikeuden. Ja sillä olisi pystynyt vaikka tekemään tällaisia niin kuin sinetöimään jonkun sopimuksen sillä sinettisormuksella. Johanneksen evankeliumin 1. luvussa
tämä asia sanotaan seuraavasti. Ensimmäinen luku, jakeet 12-13. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Niille, jotka uskovat hänen nimensä, jotka eivät ole syntyneet verestä, eikä lihan tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Eli poika saa jälleen kerran perintöosuutensa. Hänestä tulee, niin kuin meistäkin tulee, kun me päästään Jumalan perheeseen takaisin, niin meistä tulee hänen perillisiään. Jeesus ei kuitenkaan jätä tätä vertausta tähän. Tämä olisi äärimmäisen loistava vertaus tällaisenään, mutta meidän täytyy muistaa, että tämä on kerrottu fariseuksille. Joten Jeesus jatkaa nytten, jos tämä aiempi osio käsitteli niitä syntisiä, joiden kanssa Jeesus oli, niin nyt tämä seuraava osio käsittelee niitä fariseuksia, jotka on tullut hänelle puhumaan. Eli Luukkaan evankeliumi 15.25 eteenpäin. Hetki pieni, mulla on Johanneksen evankeliumi tässä auki. Noniin. Mutta hänen vanhempi poikansa oli pellolla. Ja kun hän tuli ja lähestyi kotia, kuuli hän laulun ja karkelon. Ja hän kutsui luoksensa yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä se oli. Tämä sanoi hänelle, sinun veljesi on tullut ja isäsi teurastutti syötetyn vasikan, kun sai hänet terveenä takaisin. Niin hän vihastui eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja puhutteli häntä lempeästi. Mutta hän vastasi ja sanoi isälleen, katso, niin monta vuotta minä olen sinua palvellut, enkä ole milloinkaan sinun käskyäsi laiminlyönyt. Ja kuitenkaan sinä et ole minulle koskaan antanut vohlaakaan, eli vuotta, pitääkseni iloa ystävieni kanssa. Mutta kun tämä sinun poikasi tuli, joka on tuhlannut sinun omaisuutesi porttojen kanssa, niin hänelle sinä teurastit syötetyn vasikan. Vanhempi poika tässä kuvastaa fariseuksia. Samalla tavalla, kun he siinä tulee tälleen Jeesukselle närkästyneinä puhumaan, niin samalla tavalla tämä isoveli tulee sinne pihalle eikä suostu tulemaan sisälle juhlimaan. Koska näille fariseuksille toi armo, mitä nämä syntiset sai kohdata, niin oli täysin oikeuta, niin kuin, täysin niin kuin pöyristyttävää. He oli koko ajan tehneet töitä, he oli aina tehneet niin sanotusti oikein. He oli mukamas hyviä uskovaisia. Mutta tässä näkyy oikeastaan, että he ei ole niin kuin oikeastaan välittää isästä ollenkaan. Vaan he on vaan myös, niin kuin se tuhlaajapoika siellä alussa, oli vaan kiinnostunut siitä perinnöstä. Ja he ei ole ollenkaan myöskään niin kuin kiinnostuneita isästä. Joten nyt tilanne on niin, että alussa oli kummatkin pojat kotona, niin nytten tämä vanhempi poika on ulkona kodista. Ja hän on ylpeytensä ja vihansa takia erossa isästä. Ja isä tulee ulos ja kutsuu poikaa, että tule kotiin. Nämä fariseukset ja tämä isoveli oikeastaan tässä niin kuin on nyt niitä, jotka niin kuin tuottaa häpeää isälle ja tuottaa niin kuin sitä häpeää sille koko perheelle. No, sitten Jeesus jatkaa 31-32. Niin hän sanoi hänelle, poikani, sinä olet minun tykönäni ja kaikki, mikä on sinun oma, minun omaani, on sinun. Mutta pitihän nyt riemuita ja iloita, sillä tämä sinun veljesi on kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut
ja on jälleen löytynyt. Tässä niin kuin samalla tavalla, kun isä tulee tuhlaajapoikaa vastaan, niin hän tulee myös vanhempaa poikaa vastaan. Hän haluaa armahtaa myös nämä fariseukset. Hän, niin kuin, nyt on Israelin Jumala itse seisoo fariseusten edessä ja kutsuu, että hei, tulkaa tekin iloitsemaan mun ja näiden syntisten kanssa. Ja pallo on heitetty nyt fariseuksille. Tämä vertaus jää kesken, koska Jeesus jättää sen kesken, koska se on, nyt fariseukset jää miettimään, että mitä he toimii. Ottaako he vastaan ja tuleeko he sisälle, se on mitä se isä haluaa, mitä Jeesus haluaa, että fariseuksetkin pelastuisi. Mutta se jää heille. Ja muualta Raamatusta me valitettavasti tiedetään, että hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Niin yhtäkkiä se poika, joka oli perheessä koko ajan, niin hän on nyt kadotettu. Meitäkin on oikeastaan vain kahdenlaisia syntisiä. On niitä syntisiä, jotka tiedostaa sen, että me ollaan syntisiä. Ja sitten on niitä, jotka luulee olevansa hyviä. Ja heidän ylpeytensä ja omiin tekoihinsa luottaminen erottaa heidät Jumalasta. Mä haluan kysyä sulta, että kumpaan näistä sinä kuulut? Ja miten sä reagoit tähän Jumalan rakkauteen, joka on täysin niin kuin, ehdotonta ja loputonta, joka ottaa kaikki syntiset vastaan ja haluaa armahtaa kaikki ja ottaa rangaistuksen itse päällensä. Mä haluan tähän loppuun kertoa, miten mun elämä tai mun elämässä tämä Jumalan rakkaus ja anteeksianto, niin mitä se on saanut aikaan. Mä olin semmoinen noin 16-vuotias ja mä olin tosi masentunut. Erilaiset asiat johti siihen, että mä masennuin tosi pahasti. Ja loppujen lopuksi se meni niin pitkälle, että mä halusin vaan kuolla pois. Mä en kokenut, että mulla on mitään niin kuin elämässä, mikä olisi sen niin kuin ahdistuksen verosta, joka niin kuin antaisi mulle niin kuin halua elää. Yksi aamu sitten tuli tämä poliisi meidän kodin ovelle ja kertoi, että mun isoveli on kuollut auto-onnettomuudessa. Se tosi paljon järisytti koko meidän perhettä. Siitä 1,5 vuotta eteenpäin, niin mä löysin mun identtisen kaksoisveljen hirttäytyneenä. Mä olin kohdusta asti ollut hänen kanssaan yhdessä. Ja sitten hän oli yksi aamu vaan jättänyt mut yksin tänne. Mä jatkoin lääkkeiden syömistä ja terapiassa käymistä. En sen takia, että mä olisin itseäni huvittanut elää, vaan sen takia, että mä en halunnut tuottaa samanlaista kipua kuin mitä mun kaksoisveli on tuottanut mulle, niin mun perheelle. Mä satuin sitten olemaan yksi ilta isän kanssa autossa. Ja siellä tuli tämmöinen ohjelma kuin Raamattukannasta kanteen, jossa tämmöinen luterilainen pappi vaan lukee Raamattua ja selittää sitä. Ja mä siinä sitten kiinnostuin, että mua on aina kiinnostanut Raamatun asiat ja syvemmät asiat. Mutta mä olin lukenut joskus Raamattua jonkin verran, mutta mä en ollut paljon siitä ymmärtänyt. Niin mä sitten aloin kuuntelemaan sitä ohjelmaa. Ja mä kuuntelin vähän alle vuodessa kaikki yli 1,600 jaksoa. Mä olin ihan täysin koukussa siihen ohjelmaan. Ja kun mä olin saanut kuunneltua nämä kaikki 1,600 jaksoa, mä olin käynyt koko Raamatun läpi, niin mulla tippui kaikki lääkkeet ja kaikki terapiat pois. Koska Jumala oli parantanut mut. Ja sieltä Raamatun sivuilta mua vastaan juoksi Jumala, joka ei ollut välinpitämätön mun kärsimyksille, vaan tuli itse ihmiseksi ja kärsi mun kanssani. Ja otti mun synnit kantaakseen. Siinä missä mä aiemmin pelasin kaikki päivät vaan videopelejä ja en jaksanut tehdä mitään muuta,
niin nyt mä oon yliopistossa 3. vuotta, mä oon opiskellut 5 eri muinaista kieltä, ja mulla on elämässä suunnitelma, suunta, tarkoitus, kaikki tää, koska Jumala on pelastanut mut ja antanut mulle sen kaiken. Ja hän on todistanut mulle, että hän rakastaa mua. Ja hänen rakkautensa on ehdoton ja loputon mua kohtaan. Samalla tavalla tämä rakkaus on sua kohtaan täysin ehdoton ja loputon. Mä tiedän sen sekä Raamatusta että omasta kokemuksesta. Joten mä vielä kysyn sulta, että miten sä reagoit tähän rakkauteen, joka vuotaa ylitse. Amen.